Pyydän tänne seuraavaksi erityisasiantuntijaa Tarja Hailin Uudenmaan liitosta ja hankepäällikkö Anna-Mari Rosenlöfin. Ja hän on hankepäällikkö myös Taipusydämestä. Ja he kertovat meille tästä verkostosta ja kutsuvat kaikki osallistujat liittymään tähän uuteen perustettavaan Uudenmaan Taipusydän verkostoon. Olkaa hyvä. Joo, kiitoksia. Tämä kuulunee varmaan. Nappaan täältä vielä tämän laitteen, että saadaan dioja näkyviin. Hyvältä näyttää. Täällä onkin muuten aika valoisaa, kun on täällä, ja te olette vähän siellä pimennossa, että tässä on vähän tämmöinen konserttimainen tunnelma. Joo, mä oon siis Anna-Mari Rosenlöf ja työskentelen Taikusydän yhteyspisteessä, Taikusydän hankkeessa projektipäällikkönä, ja ollaan tänään täällä Tarjan kanssa kutsumassa teitä mukaan Uudenmaan Taikusydän alueverkoston perustamiseen. Ja mä kerron tässä ihan hetken aluksi siitä, että mikä Taikusydän, jos varmaan ette kaikki ole vielä kuulleet, että mitä me tehdään ja mitä me ollaan. Ihan perusfaktat, me tuetaan osaltamme taiteesta ja kulttuurista hyvinvointia toimintaohjelman loppuraportin toimenpiteiden toteutumista. Ja siellä yksi toimenpide oli tämä nimenomaan perustaa Suomeen tämmöinen taikukotipesä, joka koordinoisi, viestisi, edistäisi yhteistyötä, levittäisi tutkimustietoa taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksista. Meillä on useita rahoittajia. Ollaan toimittu 2015 vuoden lopusta lähtien alueellisesti ja valtakunnallisesti ja verkostomaisesti. Tänään olisi voinut olla sellainen bingo täällä, että montako kertaa olette kuulleet sanan verkostoituminen, niin varmaan kaikki olisi saanut ainakin yhden rivin täyteen. Ja meillä nimenomaan se verkostoituminen toteutuu sitten tämän alueverkostotyön kautta. Eli sieltä on fyysisesti Turussa, mutta yritetään palvella koko Suomea sieltä ja nimenomaan kuulla alueiden, ihmisten ja toimijoiden toiveita. Meillä on myöskin osatoteuttajia, ja kun lähdettiin liikkeelle tätä meidän hanketta rakentamaan, meillä oli tavoitteena 5 tällaista alueellista verkostoa. Me ollaan yritetty olla mukana vähän tässä ajan aika poukkoilevassakin kulussa siitä, että 5 oli silloin, kun näytti silloin 2015 vuonna siltä, että olisi tämmöistä 5 erva-aluetta, mihin tätä sote-mallia pukattaisiin, ja ajateltiin, että näin, ja sitten tuli tämä maakuntamalli, ja ajateltiin, että no nämä voisikin olla maakunnallisia nämä verkostot. Ja nyt sitten katsotaan, että mikä on sitten seuraava malli, mutta maakunnissa ainakin yhteistyö on aika kivasti lähtenyt liikkeelle. Meidän toiminnassa on monenlaisia kokonaisuuksia. Ehkä tärkein on viestinnällinen. Tässä edellisessä paneelissa sanottiinkin, että tämä viestintä on koko ajan kehittynyt tällä alalla. Ja siitä mäkin olen tosi iloinen. Yhä enemmän nähdään, että esimerkiksi Yle, MTV3, kansalliset lehdet uutisoi taiteen ja kulttuurin hyvinvointivaikutuksista ja siitä rikkaasta toiminnasta, mitä meillä kentällä on. Me viestitään myös omalla tavallamme omissa verkostoissa, sosiaalisessa mediassa, uutiskirjeen kautta. Tehdään monenlaista vaikuttamistyötä meidän tiimin kanssa, rohkaistaan toimijoita yhteistyöhön, kerätään sinne meidän sivustolle tietopankkia. Valitettavasti se tietopankki ei vaan pysy tämän meidän ajan kehityksen kulun ikään kuin vauhdissa. Meillä tulee niin valtavasti raportteja, tutkimuksia, julkaisuja kaikesta siitä hienosta työstä, mitä tekin teette, että ne ei ihan kaikki sinne pysty päivittymään. Mutta koitetaan tarjota semmoinen lähtökohta sille, että mistä sitä tietoa olisi löydettävissä. Ollaan mukana erilaisissa seminaareissa, tehdään pieniä työpajoja, koulutuksia, ja mikä upeaa on ollut tässäkin päivässä, te näitte siinä, taisi olla ihan alkudioissa, se mahtava logokimara, että miten monta eri toimijaa tätäkin päivää on tehnyt yhdessä. Ja mä väitän, että jos joku yksittäinen hanke olisi tehnyt tämän seminaarin omanaan, niin tämä ei olisi ollut läheskään niin hyvä. Vaan just tässä yhteistyössä on se voima, mikä tässä Taikusydämessäkin on mun mielestä ollut merkittävää. No mä oon tässä hahmotellut vähän sitä, että mitä nämä alueverkostot nyt sitten on.
Meillä on Taikusydän, joka on tämä valtakunnallinen yhteyspiste, alueverkostot, jotka on näitä alueellisia kulttuurihyvinvoinnin verkostoja, jotka kokoaa yhteen siellä omalla alueellaan parasta asiantuntemusta ja innostusta tähän kulttuurihyvinvoinnin edistämiseen. Meillä on verkostossa erilaisia toimijoita. Mä puhun nyt tällä hetkellä 9 alueverkostosta. Meillä on muutamia uusia verkostoja perusteilla, nyt sitten Uudenmaan lisäksi 11 maakunnan alueella. Ketä niihin kuuluu? Tällä hetkellä kuntia, oppilaitoksia, sairaanhoitopiirejä, järjestöjä, yhdistyksiä, kuntayhtymiä, maakuntaliittoja, osuuskuntia, eri alojen ammattilaisia. Ja nämä on aika tällaisia organisaatiolähtöisiä verkostoja. Joissakin verkostoissa tosin on sit ihan yksittäisiä, esimerkiksi freelance-taiteilijoita. Ne toimii monenlaisissa toimintaympäristöissä, ja vaikka tässä diassa nyt se asukas on siellä viimeisenä, niin periaatteessa pitäisi olla ihan tuolla ensimmäisenä, mutta tällä tavalla se ikään kuin se verkostomainen toiminta hyödyttää sitten loppuviimetteeksi myöskin sitä ihmistä, joka sitä hyvinvointia ja osallisuutta, yhteisöllisyyttä ja merkityksellisyyden tunnetta tarvitsee. No, tämä Uudenmaan alueverkosto on nyt sellainen, mitä meiltä on paljon kyselty, että no miksi te ette ole siellä Uusimaalla ja onko siellä jotain verkostoa, mihin mä voisin liittyä. Nyt se on siis perusteilla ja se riippuu nyt kaikista teistä, jotka haluatte tulla mukaan siihen verkoston toimintaan, minkä muotoinen se tulee olemaan. Mä oon tässä omassa työssäni huomannut, että sitä verkostojen tavoitetta ja tehtävää ei voi antaa ylhäältä päin, vaan se pitää nousta sieltä verkostosta. Siitä, mitä te olisitte enemmän yhdessä, kuin jos te toimisitte yksin. Me ollaan jonkin verran luotu suuntaviivoja sille, että mitä nämä verkostojen tehtävät tulee olemaan ja mitä ne tällä hetkellä on ollut, mutta se yhteistyön ja moniammatillisen yhteistyön kehittäminen on siinä keskiössä. Jakaa kokemuksia, tietoa ja erilaista osaamista toimijoiden välillä sekä kansallisesti että alueellisesti ja tuottaa varsinkin semmoista kokemuksellista tietoa, mitä se konkreettinen työ siellä kentällä on. Me ollaan tänään kuultu aika paljon rahoituspuhetta, rakennepuhetta, tutkimuspuhetta, mutta mitä siellä oikeastaan konkreettisesti tapahtuu, kun tehdään taidetoimintaa jossakin. Ja toki ylläpitää tätä aktiivista keskustelua. Tämä on ihan mahtava tilanne huomata, että me ollaan nyt täällä Musiikkitalolla, meillä on ollut täällä muutosjohtajaa, sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia, kun me katsotaan vaikka 5 vuotta sitten, minkä tyyppisiä seminaareja tällä alalla järjestettiin, niin me ollaan jossain ihan muualla. Ja tämä on juurikin sen valtakunnallisen yhteistyön tulosta, missä monet toimijat on ollut mukana. Tänään on puhuttu paljon myöskin siitä tiedon ja ymmärryksen lisäämisestä. Meillä varmaan tässäkin salissa on suurin osa ihmisistä, jotka ikään kuin me ymmärretään jotain asiaa. Me tiedetään, me koetaan, että tämä on hyvä juttu. Mutta entä ne kaikki, jotka ei ole täällä tänään? Milloin me saataisiin sellainen seminaari aikaa, jossa olisi ihmisiä, joita ei ensinnäkään kiinnosta, jotka ei tiedä mitään tästä aiheesta. Ja meidän täytyy lisätä eri toimijoiden ymmärrystä ja se tapahtuu mun mielestä parhaiten juuri tällaisessa verkostomaisessa työssä. Alueverkostot voi auttaa siinä, he voi tehdä monenlaista yhdessä, he voi vaihtaa asiantuntijuuksia, tuottaa palveluita, vaikuttaa strategisella tasolla vähän sen alueverkoston tarpeen mukaisesti. Ja nyt me Tarjan kanssa haluttaisiin kutsua teitä mukaan yhteiseen tilaisuuteen tuonne Lapinlahden lähteelle osana Uusimaa viikkoa perustamaan sitten konkreettisesti tämmöistä verkostoa. Yhteistyössä Uudenmaan liiton ja Kukunorin kanssa. Joo, kiitos. Mä haluaisin jatkaa sen verran tässä vielä, että tuo Lapinlahden lähde on varmaan teille aika monelle tuttu. Mua kiinnostaisi, paitsi nähdä teidän kaikkien hienot kännykät tällä hetkellä, niin nostakaapas käsit vaihteeksi ylös te, jotka toimitte tämän päivän teeman puitteissa Uudellamaalla, organisaatiossa. Entä yksittäisinä henkilöinä? Olette kaikki tervetulleita siis tuonne tilaisuuteen. Uusimaa viikkoa vietetään tuolla viikolla 6-11
viidettä. Ja tämän vuoden kattoteemana on yhdenvertaisuus, tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, mutta yhdenvertaisuutta nyt nostetaan tuossa erityisesti ylös. Uusimaa on tällä saralla varmasti tietenkin haasteellisin maakunta, kun meillä on paljon operaattoreita ja paljon tietysti myöskin väkeä, jonka tavoitteeksi täältä, jonka tämä organisaatio sitten ja yhteistyömuoto, niin kuin, jonka hyväksi tämä tulisi toimimaan ja tulee toimimaan. Toivoisin kovastikin, että ottaisitte vaikka yhteyttä etukäteen niistä toiveista, joita teillä on, koska nimenomaan se, että minkälaisia toiveita, tavoitteita teillä on niin kuin etukäteen, ja nimenomaan tämä tilaisuus on ollut hirveän hyvä pohjustus sille, minkälaisia tavoitteita esimerkiksi oman taustanne ja tulevaisuutenne näkymien kautta haluaisitte ja minkälaiseksi yhyttää, niin katsotaan kuinka pitkälle sitten silloin perjantaina päästään. Ohjelmaa päivälle ei vielä ole laadittu sen kummemmin. Tiedän, että Timo Aronkyttö lupasi tänä aamuna, että hän on paikalla ja Lehikoisen Kaitsukin lupasi tulla tämmöistä. Mutta että sillä viikolla on aika paljon kaikkea muutakin ohjelmaa. Toivon, että ehditte katsoa, ja mikäli ette ehdi katsoa sitä sen kummemmin, niin katsokaapa kuitenkin www.uusimaaviikko.fi-sivustoa ja niitä keskusteluja ja kirjoituksia, joita on tuolta joulukuun alusta saakka tästä yhdenvertaisuudesta ollut. Ja toivoisin, että nimenomaan nyt nämä kulttuuri- ja sote-yhdyspintojen asioita niin tulisi tuonne someen ja ehkä vähän sieltä niistäkin teksteistä ammentaen ennen tuota perustamistilaisuutta. Osaatko Tarja sanoa vielä, että kuinka kauan varataan aikaa tuohon perustamistilaisuuteen? Olisiko semmoinen pari tuntia? Pari tuntia varmaan ainakin, mutta että sinä päivänä siellä tapahtuu muutakin, ja mä luulen, että nyt tämän tilaisuuden jälkeen, nyt parissa viikossa varmaan saadaan sitten tuo kokonaisuus kasaan, mutta tässä nyt on, niin kuin kaikki tietää, varmaan poikkeuksellisen vahva plussa-aalto ja kaiken maailman muita haasteita ollut ja miljoona asiaa päällekkäin. Yksi niistä, mä kun olen semmoinen aika kova tyttö haaveilemaan asioita, ja mun haaveiden pohjalta on syntynyt milloin matkailutietä ja milloin mitäkin kohdetta, niin mulla on kyllä ollut pitkään jo sellainen haave, että me myöskin saamme tänne toivon mukaan valtakunnallisen pisteen, josta äsken tuossa puhuttiin, että se tuntuu vähän vaikealta, mutta että kaikki te, jotka tästä tällaisesta yhteistyöstä erityisesti olette kiinnostuneita, niin toivon teiltä yhteydenottoja, koska samana päivänä varmaan sitten, tai mieluummin jo vähän aikaisemminkin keskusteltaisiin siitä. Joo, kiitoksia oikein paljon, että jaksoitte olla tähän asti mukana. Ja jos ei teille vielä tule Taikusydän uutiskirjettä, niin tästä linkistä pääsee tilaamaan. Se löytyy sieltä meidän verkkosivuilta myös. Ja muistakaapas tutustua myöskin tämmöiseen Taidetutka-verkkolehteen. Sieltä pääsee lukemaan esimerkiksi näistä Sipoon hyvistä kokemuksista siellä vanhustenhuollossa ja monesta muustakin asiasta, mitä tänään on puhuttu. Kiitos oikein paljon. Ja tervetuloa myös minun puolestani.